Moi! Aktia julkisti tänä aamuna hieman odotettua heikomman tuloksen, mutta en olisi tästä kovin huolissani, koska pääasiassa tämä selittyy kertaluontoisen näköisillä seikoilla. Eli pettymyksen selittää palkkiotuotot. Siellä näyttää siltä, että korona on vaikuttanut hieman meidän odotettua enemmän muun muassa maksuliikenteen ja antolainauksen palkkioihin. Toisaalta sitten taas kustannukset oli meidän ennustetta korkeampia. Raportissa on kommentoitu, että tämä selittää pääasiassa muuttuneilla palkkioilla ja niiden jaksotuksellisilla tekijöillä. Eli vaikuttaa siltä, että tämäkin on seikka, joka tulee sitten pidemmällä aikavälillä tasoittumaan sieltä pois. Korkokatteen kasvu jatko ihan odotusten mukaisesti ja luottotappiotasot pysyy ihan odotusti myöskin erittäin alhaisena. Ja yhtiöhän edelleen kanna koko vuodelle tulosohjeistusta, mutta luottotappiotason odotetaan säilyvän hyvin alhaisena myöskin vuoden jälkipuoliskolla. Luottokannan laatuhan sinällään on säilynyt erittäin hyvänä ja siinä ei ole tapahtunut juuri mitään muutoksia, että tähän statementtiin on hyvin helppo uskoa. En usko, että konsensusennusteet tulee mitenkään oleellisesti tämän raportin jälkeen muuttumaan, eli aika lailla niin mennään takaisin kohti normaalia.